Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa vuorossa hetki sitten teattereihin tullut videopeli filmatisointi, eli maailman yksi suosituimmista videopelisarjoista Super Mario Bros. sai vihdoin uuden elokuvan. Ja on suorastaan ihme, ettei Mariosta olla tehty elokuvaa sen vuoden 9 live action kokeilun, tai no se oli sen verran jäätävä leffa, että ilmeisesti koskaan ei uskaltanut tehdä sitten ää, minkäänlaista uutta mario leffa, Eli nyt siis arvostelussa T-Super Mario Bros. Movie. Ää, Nintendo ää, lyö hynttyyt yhteen tämän ää, itse ilkimys minion leffat tehneen Illumination Studion kanssa. Käsikirjoittajaksi palkattiin, no, Minions Rise of Crew leffan käsikirjoittanut Matthew Fogel ja ohjaajiksi Teen Titans Go sarjan luojat ja ohjaajat Aaron Howard ja Michael Jelenik. Ja äh, tässä on hyvin paljon sellaista samaa tuntua, mitä esimerkiksi Minionsseissa tai no varmasti tinta Titans mutta ei ehkä itselle se tunnetuin projekti, joten en osaa siitä sen enempää sanoa. No, millainen on Super Mario Bros. Movie? No, olihan se sellainen nostalgia pommi, että huhu. Meikälle on tietenkin kasvanut Mario-pelien parissa. Olin sen kuusi Viiva 8 vuotias kun saimme ensimmäisen konsolin, joka tuolloin Ysärin alussa oli tietenkin se 8-bittinen Nintendo, eli NES, Nintendo Entertainment System. Ja rakkaimmat muistot ovatkin sen konsolin peleistä Super Mario Bros. 1 ja 3. Toki kakkostakin on pelattu silloin aikanaan, mutta ehkä juuri 1 ja 3. Vaikka Mariot jäivät Vähemmälle kun PlayStation saapui ja, ja itseltä jäi oikeastaan kaikki muut Nintendo-konsolit ennen Switchiä sitten välistä, niin aina tuli jossain kavereiden luona Marioa pelattua ja, ja äh, sitten kun Switchin hommasin tuossa, äh, hieman sen jälkeen kun se julkaistiin, niin tuli ostettua tietenkin uusinta Marioa sille, mutta. Äh, sillä on tullut myös vanhoja näitä Viin, Gamecubein ja sekä Nintendo 64 Mario-pelejä, joten ö, on tullut niitä sitten hommattua ja pelailtua paljon Switchillä, joten kyllä Mario kokemusta ja pelitietämystä löytyy aika hyvin ja ö, Kyllä tässä leffassakin on, siis tässä on niin paljon kaikkia niille, jotka ovat Mario-pelejä pelanneet, sellaista nostalgiaa, ja otettu huomioon erilaisia asioita, niitä outojakin asioita Mario-peleistä vuosien varrelta. Leffassa on ehkä hieman liikaa sekaisin kaikkia eri Mario-troppeja siinä on myös mahtava määrä kaikenlaisia easter eggejä, mutta ehkä vähän liikaa eri kaikkia marjojuttuja on lyöty yhteen tällaisiksi jättikokoiseksi sopaksi ja katsottu sitten, että siellä varmasti on kaikille kaikkea. Tarina ei ehkä ole järin kummallinen, mutta ihan toimiva ja lopussa on ehkä ripaus tällainen supersankari leffamaista menoa ja meininkiä, eli se mikä nykyään on Todella ö, iso kassa, magneetti, ominaisuus. No, Lefan tarinassa Mario ja Luigi asustavat New Yorkin Proklynyssä. He ovat tavallisia tällaisia putkimiehiä, joilla ei edes pahemmin ole keikkoja. Ö, kaikki kuitenkin muuttuu yllättäen, kun he joutuvat. Outoon putkeen, joka johdattaa sitten Marion sienimaahan tutustumaan prinsessa Piitsiin, joka on taas ajatumassa taisteluun Bowseria vastaan. Ja Luigi puolestaan joutuu veljestään eroon ja suoraan Bowserin synkkään maailmaan. Ja siitä sitten lähtee niin kuin leffan tarina kunnolla menemään. Ja Marion pitää pystyä sitten öö, velastamaan jälleen kerran prinsessa, tai no, pelastamaan ja pelastamaan, mutta pauseria vastaan lähdetään taistelemaan ja yritetään saada omaa armeijaa ja näin poispäin. päin. Öö, Lefon parasta antia on ehdottomasti prinsessa Peach, joka on kovakin kovempi tällainen taistelija ja johtaja. Öö, toudit puolestaan ovat tällaisia ihania ja söpöjä ja öö, hulluja hassuja, öö, niistä tulee paljon mieleen. Öö, minionit, öö, koska no semmoinen hirveä määrä kaikennäköistä äh, hullunkurisia pikkuhahmoja, niin äh, hyvin samaistuttavia ja tyylisiä. Äh, Donkey Kongi puolestaan on tällainen kovan luokan ja, ja äh, kongeista tulee juuri mieleen ne pelien Kongi, ne näyttää kuulelta matsoilta, äh, vähän itseään täynnä olevilta ja äh, tällaisilta pullitstelijoilta. No miten sitten leffa Mario ja Luigi? No, aivan kuten peleissä, Luikki on tällainen arka ja pelokas ja Mario taas perään antamaton eikä luovuta vaikka miten olisi ala kynnessä. Eli tuttuja hahmoja ja tutun. Kaikki on oikeastaan niin tuttuja ja nostalgista kuin vain olla ja voi. Ja vaikka moni odotti tätä Mario-leffaa vuosikausia kuin kuuta nousevaa, niin et tämä leffa saadaan hieman lokaan niskaan siitä, että Chris Pratt valittiin Marion roolin, eikä se alkuperäinen pelien ääninäyttelijä. Itse en, en osaa sen kummemmin sanoa Chris Prattin roolisuorituksessa, koska kävimme tämän lasten kanssa katsomassa dupattuna, mutta ehdottomasti Chris Pratt on sellainen kassamagneetti, joka myy, joten ehkä sen takia juuri hänet valittiin. Sen lisäksi muutenkin englanninkielisessä versiossa kuullaan liuta isoja nimiä. Chris Pratt siis Marjona, Anna Taylor Joy on Prinsessa Beats, Charlie Day, äh, Luigina, Jack Black on Bowser, Seth Rogen, Donkey Kongina sekä mukana myös Kiikan Michael Kiita ja Fred Armisenia ja niin poispäin, niin poispäin. Äh, Suomi-duppauksessa, joka siis meikäläinen kävi lasten kanssa katsomaan, niin siinä kuullaan rikuniemistä Mariona. Emma Louhivuorta, Heikki Mäkäräistä, Veeti Kalliota, Antti Pääkköstä ja Timo Lavikaista ja yhtä sun toista. Eli ihan toimivia kaikki tuntui olevan. Hyvin tällainen lastenleffamainen mainen tietenkin äänistä tulee juuri mieleen. Ja, ja kyllähän tämä sen verran toimiva Mario Pläjäys ja nostalgia trippi on, että kyllä tänne arvosanaksi voisin antaa sen 8 kautta kymmenen. Eli jälleen ihan toimiva videopeli leffa, niitähän ei ihan hirveästi ole, mutta todella hieno, että Mario äh, toimii. Se on todella paljon myös tuottanut jo lippuluukoilla, ollut Suomessakin todella menestyksekäs leffa, joten eiköhän sieltä jatkua myös tulee. Ja kenties Nintendo tekee muistakin hahmoista ää, leffoja nyt tämän jälkeen. Näin moni ainakin toivoo. Ää... Kerro kommenteissa, jos sinä olet jo nähnyt Mario-leffan, mitä mieltä sinä olit? Oletko paljon pelannut Mario-pelejä? Osaatko sanoa, mikä on sinun suosikki Mario-pelisi? Tai mikä on suosikki hahmosi? Tai tässä leffassa en suosikki hahmosi. Ee, ja tuttun tapa, jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukkoa, jos pidit tästä. Pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päälle Näet aina, koska tulee uutta sisältöä. Ee, jos haluat tuosta fyysisiä elokuvia niin suomikassu.fi verkkokaupasta, sieltä löytyy 4 k blu ray dvd sinne kun syötät koodin leffa hullu, niin saat 5 euroa alennusta, kun ostat yli 60 eurolla, eli mukava pieni alennus, kun ostat itsellesi fyysisiä leffoja, koska eihän koskaan tiedä, jos joku suoratoista palvelu poistaa leffan palvelustaan, tai nettilakkaa toimivasta, tai olet paikassa, missä ei nettiä ole, niin siellä voi olla fyysinen tallenne mukana, ja pystyt sitten aina katsomaan kuitenkin leffoja, ja näyttäähän ne aina mukavalta, kun hyllyssä on kasapäin fyysisiä julkaisuja, ja niistä löytyy aina hienoja steelbookkeja ja muita erikoisjulkaisuja, niin onhan niitä mukava kerätä. Tämän lisäksi tietenkin, Hota leffa Leffahulu somekanavat haltuun, Instagram, Twitter, Facebook-sivusto Leffahulun, TikTok-kanava, kyllä, teen TikTokin puolella myös lyhyitä leffa-arvosteluja, niin sieltä voi käydä myös katsomassa lyhkäsiä arvosteluja eri leffoista, mitä mieltä olen ollut. Öö, Leffahullut ryhmä Facebookissa, kuka tahansa voi tulla laittamaan mitä tahansa leffa- ja sarja-aiheesta juttua sinne. Teen ostikuva-kartan kanssa Marvel Podcast Suomea, puhumme Marvelin leffoista, sarjoista, sarjakuvista, videopelistä, kaikkea mitä Marvel on YouTubessa ja eri audiopalveluissa. Tämän lisäksi kuuluu leffamedia, leffamedia.fi on sivusto kaikille leffa- ja sarjahulluille, siellä on yli 30 sisällöntuottajaa, jotka tekevät erilaisia arvosteluja leffoista, on podcastia, on blogia, on YouTube-kanavaa ja äh, sinne kun kirjoitat Leffamedian hakukenttään äh, Super Mario Bros., niin sieltä sitten näet arvosteluja tästä leffasta tai siitä vuoden 93 leffasta, jos joku on sen arvostellut. Leffamediasta löytyy myös uutisia, huhuja, trailereita, trailer reaktiovideoita, haastatteluja. Puhutaan siellä vähän videopeleistä, eli kaikkea kaikille. Ja Leffamedian YouTube-kanavalla on sitten aina lisää sisältöä. Siellä Leffamedian eri sisällöntuottajat tekevät eri leffa- ja sarja videoita ja keskustelevat esimerkiksi uusimmassa keskustellaan The Last of Us TV-sarjasta, jossa meikäläinenkin höpöttelee mietteitään. No niin, tämä oli Leffa Podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaan. Se on moro.